Lappeenrannan Saipa on tehnyt 2 viime kauden aikana jotain, mitä vielä muutama vuosi sitten olisi ollut aivan mahdoton uskoa. Ensiksi joukkue eteni liigan finaaleihin edelliskaudella ja sen jälkeen viime kaudella runkosarjasijoitus parani, kun Saipa nousi 3. ja kausi päättyi lopulta pronssimitaliin. Mutta onko Saipa enää ensi kaudella sama sisukas ryhmä, joka nousee Raipen johdolla jälleen pudotuspeleihin? Koska juuri siinä vaiheessa, kun Saipa on vakiinnuttamassa paikkansa liigan kärjessä, niin viime ja edelliskauden hyökkäyksen ydin lähti menemään. Saipan iso kysymys ei ole ensi kaudella se, että onko uusi joukkue kilpailukykyinen, vaan kysymys kuuluu, että onko Saipa edelleen se sama 4 parhaan joukkue, vai onko Saipan romahdus parin unelmakauden jälkeen aivan täysin väistämätöntä. Edelliskaudella Saipa sijoittui runkosarjassa 5. ja eteni lopulta finaaleihin, jossa Kalpa oli lopulta parempi ja vei mestaruuden voitoin 4-2. Tärkein muutos Saipan kohdalla ei ollut pelkkä hopeamitali, vaan Saipa nousi Raipen johdolla uudelle tasolle ja joukkue osoitti pystyvänsä voittamaan pudotuspelisarjoja paineen alla ja pelaan aidosti mestaruudesta. Tän takia seuraavaa kautta ei enää arvioitu vanhojen Saipa-mielikuvien kautta, koska vaatimustaso joukkueessa oli muuttunut. Viime kaudella runkosarjassa Saipa nosti tasoa entistä korkeammalle, kun sijoitus nousi 5. sijalta 3. ja pisteet 106–112. Maalimäärä kasvoi 26, samalla kun päästettyjen maalien ero oli 8 päästettyä maalia vähemmän. Vielä olennaisempaa oli odotettujen maalien kehitys, koska edelliskaudella Saipan odotettujen maalien erotus oli käytännössä 0, mutta viime kaudella se nousi noin +30. Eli kyllä, Saipa oli käytännössä viime kaudella pelillisesti vahvempi joukkue kuin finaalikaudellaan. Maxime Fortier teki 66 tehopistettä ja rikko samalla Saipan 1 kauden pisteennätyksen. Kivenmäki oli hyökkäyksen tärkein syöttäjä, Nikkanen teki 27 maalia ja Kala pudastoi 42 pisteen lisäksi laatua sentteriosastolle. Saipan kärki ei ollut pelkästään tehokas, vaan myös roolitukselta erittäin hyvin tasapainotettu. Mutta sitten tuli pudotuspelit, ja pudotuspeleissä kokonaiskuva ei ollut yhtä vakuuttava. Ensin Ässät venytti puolivälierät 7. otteluun ja kävi jo 1 voiton päässä Saipan pudottamisesta. Saipa toki selvitti pitkän sarjan lopulta voitoin 4-3, mutta KK:ta vastaan matka päättyi 6 ottelussa. Mutta kausi päättyi mitaliin, kun pronssiottelussa Ilves kaatui lopulta murskalukemin 7-2. Vaikka Saipan loppusijoitus heikkeni edelliskauteen verrattuna, niin pronssimitaliton edelliskauden hopeen jälkeen ei tarkoita, että joukkue olisi millään tavalla taantunut. Mutta se kertoo, ettei Saipa ollut myöskään selvästi muiden kärkijoukkueiden yläpuolella. Parhaimmillaan joukkue oli mestaruustasoa, mutta se ei vaan pystynyt pitämään sitä tasoa yllä koko kevään ajan. Mutta otetaan seuraavaksi katse kohti ensi kautta, koska Saipa on kokenut isoja muutoksia kesän aikana. Lähdetään liikkeelle merkittävimmistä lähtiöistä, ja kuten videon alussa jo totesinkin, niin viime kauden hyökkäyksen ydin lähti tosiaan aika lailla kokonaan menemään. Jokerit ryösti 3 Saipan 4 parhaasta pistemiehestä, ja joukkue menetti yhteensä 164 tehopistettä pelkästään jokereihin, Fortierin, Nikkasen ja Kalaputaan kautta. Fortierin myötä lähti 29 maalia ja hyökkäyksen tehokkain kokonaisuus. Kivenmäen mukana lähti lähes 50 syöttöpisteen pelintekovoima. Viime kauden pudotuspelien parhaiden pistemiesten Nikkasen ja Kalaputaan lähdöt jätti 2 valtavaa aukkoa keskikaistalle tehojen ja pelinteon puolesta. Kuuslan 27 pistettä ja vuoden tulokkaan tasoinen läpimurto oli massiivinen menetys ja Kuusla siirtyi tosiaan myös jokereihin. Kivihalmeen lähtö puolestaan vei puolustuksesta 27 pistettä ja 2 suunnan puolustustaitoa. Kokonaisuutena Saipa menetti aivan järkyttävän määrän tehoja, mutta myös johtajuutta, leveyttä, varmuutta, nuorta lahjakkuutta ja kokemusta. Joten näiden menetysten myötä selvää on se, että pelaajavahvistuksia oli pakko saada ensi kaudelle. Joten käydään seuraavaksi läpi Saipan uudet hankinnat, ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin tähän asti hankitut uudet pelaajat ei oikein vakuuta noihin lähtiöihin verrattuna. Mielenkiintoisin uusin hankinta on omasta mielestä Peter Friedrich, joka teki viime kaudella Tsekin pääsarjassa 21 maalia ja sijoittui koko sarjan maalipörssin 5. Friedrich on suoraviivainen, nopeasti laukova laitahyökkääjä, jonka ainakin pitäisi tuoda Saipaan paljon maalintekovoimaa, jota Fortierin ja Nikkasen kautta joukkueesta lähti. Mahdollisuus on se, että Friedrich voi olla Saipan uusi ykkösmaalintekijä, mutta riski on taas se, ettei maalien tuotanto siirry yhtä tehokkaana liigaan, mitä se oli Tsekeissä.
Palmu on näistä hankinnoista varmasti monelle tutuin ja todistetuin liigatason pelaaja. Palmu tuo pienikokoisena, mutta taitavana hyökkääjänä kiekollista luovuutta, ylivoimaosaamista ja kykyä rakentaa hyökkäyksiä. Toki viime kausi IFK:ssa ei ollut lähelläkään Palmun uran parasta, mutta potentiaalia löytyy, jos Palmu pystyy pelaamaan kokonaisen kauden ja pääsee oikeaan rooliin. Saipa tarvitsee Palmulta enemmän kuin tasasta suorittamista, ja Palmulta tullaan vaatiin lähemmäs niitä parhaiden liigakausien tehoja. Mielenkiintoinen ja samalla vaikein ennustettava hankinta on Nicolas Tsabaneh, joka teki ECHL:ssä kovia tehoja ja tuo hyökkäykseen nopeutta sekä suoraviivaisuutta. Samalla Tsabanehin näytöt AHL:ssä jäi todella vajaiksi. Oleellinen kysymys ei ole se, että pystyykö Tsabaneh tekemään pisteitä, vaan se, että pystyykö hän tuottaa niitä liigassa tarpeeksi tehokkaasti. Kaiken kaikkiaan Tsabanehilla on läpimurtopotentiaalia, mutta myös selvä epäonnistumisen riski. Einar Emanuelsson tuo kokemusta SHL:stä ja on liikkuva ja vastuullinen laitahyökkääjä, joka sopii Raipen pelitapaan loistavasti. Mutta Emanuelssonia ei voi suoraan pitää Fortierin korvaajana, koska viime vuosien pistetuotanto ei viittaa siihen, että kyseessä olisi automaattisesti Saipan hyökkäyksen johtava pistemies. Emanuelsson on joka tapauksessa loistava hankinta, jonka arvo voi näkyä eniten pelin rytmissä, karvauksessa ja ketjun tasapainossa. Muita uusia hyökkääjähankintoja on ollut Mikko Perttu ja Aarne Intonen. Perttu on isokokoinen kahden suunnan sentteri, joka voi saada Saipassa suuremman roolin kuin Jypissä. Intonen puolestaan tuo liikettä ja työmoraalia Lukosta. Molemmat on käyttökelpoisia hankintoja, mutta kumpikaan ei ole vielä osoittanut olevansa liigan kärkijoukkueen varmoja ykkössenttereitä. Puolustukseen on tähän asti hankittu Andrew Peski, joka pelasi edelliset 2 kautta Tanskassa ja tuo kokoa, fyysisyyttä ja oman alueen varmuutta. Peski ei kuitenkaan paperilla korvaa Teemu Kivihalmeen kiekollista tuotantoa tai ylivoimaosaamista. Peskin tehtävä on ennemmin tehdä puolustuksesta varmempi ja vapauttaa kiekollisemmat puolustajat hyökkäävämpiin rooleihin. Kokonaisuutena Saipa hankki paljon erilaisia ominaisuuksia, mutta ei rehellisesti sanottuna yhtään varmaa 50 saati sitten 60 pisteen tähtipelaajaa. Uusi hyökkäys voi olla nopeampi ja tasaisemmin 4 ketjuun jakautuva, mutta tämänhetkisillä näytöillä se on kärkipelaajien osalta viime kautta epävarmempi. Tällä hetkellä Saipan kokoonpano näyttää siis tältä, eli hyökkäyksessä Friedrichillä on parhaat mahdollisuudet nousta joukkueen ykkösmaalintekijäksi, Palmu tuo luovuutta, Emanuelsson kokemusta ja Tsabaneh paljon potentiaalia. Silti tällä hetkellä Saipan hyökkäyksen suurin kysymys on sentteriosasto, koska vaikka Perttu, Intonen ja Bau muodostaa tasaisen kolmikon, niin yhdestäkään ei ole vielä kunnon näyttöä liigan kärkijoukkueen ykkössentterinä. Puolustuksessa tilanne näyttää vakaalta. Airola, Kramer, Niinisaari, Treibal ja Aho muodostaa rungon, joka tuntee Helmisen pelitavan jo valmiiksi. Andrew Peski tuo lisää fyysisyyttä ja puolustusvarmuutta, mutta yksi kiekollinen puolustaja voisi olla vielä kova lisäys. Kokonaisuutena puolustus on kuitenkin edelleen yksi Saipan vahvuuksista. Maalivahtiosastolla Kari Piiroinen pelasi viime kaudella vahvat pudotuspelit ja tulee todennäköisesti saamaan eniten vastuuta. Gustav Skrigals ei viime kaudella pystynyt täysin vastaamaan odotuksiin, mutta on edelleen kilpailukykyinen vaihtoehto. Ville-Veikko Hiltunen täydentää kolmikon, mutta Hiltuselta ei vielä voi odottaa suurta vastuuta. Valmennuksessa jatkaa totta kai Raimo Helminen ja Raipen merkitys näkyy siinä, että Saipan tulokset ei enää perustu yhteen yksittäiseen yllätyskauteen. Pelillinen suorituskyky parani toisella kaudella selvästi ja nykyiset hankinnat on valittu tukemaan liikkuvaa ja työteliäistä identiteettiä. Valmennus on pysynyt samana viime kaudelta, paitsi apuvalmentaja Santeri Immonen siirtyi Ranskaan ja tilalle tuli Vesa Viitakoski, joka on valmentanut viime vuodet Unkarissa. Mutta nyt kun kokoonpano on käyty läpi, niin käydään seuraavaksi läpi Saipan ensi kauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista ja Saipan suurin vahvuus on jatkuvuus. Raipe jatkaa päävalmentajana, pelillinen rakenne on tuttu ja puolustuksen runko säilyy hyvin kasassa. Se on merkittävä etu joukkueelle, jonka hyökkäys uudistui voimakkaasti. Toinen vahvuus on nimenomaan puolustuksen leveys. Airolan, Kramerin, Niinisaaren ja Treibalin kaltaiset jatkajat muodostaa vakaan pohjan ja Saipan ei pitäisi olla riippuvainen yhdestä puolustajaparista. Andrew Peski tuo oman alueen varmuutta ja lisää kokoa. Lisäksi Saipan 2 peräkkäistä mitalikautta on muuttanut joukkueen asemaa muiden joukkueiden silmissä. Mutta sitten on Saipan riskit, ja ne on huomattavasti suuremmat kuin vaikka vuosi sitten. Selkein riskeistä on toi menetetty hyökkäystuotanto.
koska viime kauden joukkueen 4 parasta pistemiestä on poissa, eikä näiden tilalle ole tullut vielä yhtään varmaa tähtipelaajaa. Saipa tarvitsee samanaikaisesti onnistumisia kaikilta uusilta hyökkääjiltä. Toki yhden epäonnistumisen se kestää, mutta useamman kohdalla hyökkäyksen kärki jää tällä hetkellä liian ohueksi. Toinen iso riski on sentteriosasto, koska Saipalta puuttuu tällä hetkellä todistettu kärkisentteri. Tämä voi näkyä erityisesti ylivoimassa, hyökkäysalueen pitkissä hyökkäyksissä ja siinä, kuinka tehokkaasti laitahyökkääjät saadaan mukaan peliin. Kolmas riski voi olla maalivahtipeli, koska vaikka Piiroisen vahvat pudotuspelit antaa aihetta optimismiin, niin vielä ei tiedetä, että pystyykö Piiroinen pelaamaan samalla tasolla läpi koko runkosarjan. Pidempi kausi ja siihen päälle vielä CHL-ottelut testaa myös materiaalin leveyttä enemmän kuin aikaisemmin. Mikä on sitten Saipan realistinen sijoitus tällä materiaalilla? No näillä lähtökohdilla mä sanoisin, että realistisin sijoitusväli Saipalle on 5-8. Joukkue on liian hyvin valmennettu ja puolustus on liian vakaa siihen, että joukkue putoisi keskikastin alapuolelle. Saipa on siis edelleen vahva pudotuspelijoukkue ja uskottava haastaja, mutta tällä hetkellä nimenomaan enemmän haastaja kuin varsinainen mestarisuosikki. Mutta mitä mieltä te ootte? Romahtaako Saipa 2 unelmakauden jälkeen täysin vai jatkaako se Raipen johdolla siitä, mihin se viime kaudella jäi? Jätä alas kommenttia. Kerro myös, että mistä joukkueesta sä haluat nähdä kausiennakon seuraavaksi. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.